Tervetuloa lämpimästi kaikki mukaan internetin ja sosiaalisen median kanavien hyödyntämisen maailmaan. Mä oon tosiaan Hanna Vuohelainen, Tiekessä toimin digiosaamisen ja viestinnän vauhdittajana ja siitä näkökulmasta nyt sitten tänään vähän avataan näitä viestinnän ja markkinoinnin ja sosiaalisen median kanavien hyödyntämisen asioita. Ja tämän asian äärellä kun ollaan, niin laitoinpa tuohon mukaan sitten, että Twitteristä löytyy tunnuksilla Tiekery ja H-Vuohelainen ja sitten käytämme siellä myöskin tuota hashtagia eli aihetunnistetta digitähti, niin jos sitten siellä pyörähtää, niin näitä kautta sitten meidät myöskin löytää. Meillähän ei ole tänään mikään kauhean vaatimattoman pieni aihe. Internetin ja sosiaalisen median kanavien maailma on niin kuin täynnä valtavasti erilaisia mahdollisuuksia, mutta se, mitä me tänään nyt tässä 3 vartin tai seuraavan tunnin aikana käydään läpi, niin otetaan pieni orientaatio itsestäänselvyyksiin. Itsestäänselvyyksiäkin on ihan hyvä aina välillä vähän muistutella itselle ja pohtia sitä, että ollaanko tekemässä nyt sitten oikeita ja hyviä asioita, että ei tehdä pelkästään aina tekemisen riemusta, vaikka sekin on tietysti hieno asia, mutta että myöskin vähän pidetään mielissä sitä kokonaiskuvaa. Sitten vähän kurkataan sitä, että missä se meidän yleisöt, asiakkaat, kohderyhmät noin niin kuin yleisesti ottaen liikuskelee ja sitten tuolla loppupuolella niin katsotaan myöskin vähän niitä käytännön vinkkejä sitten matkalla sinne meidän tavoitteisiin. Kaiken kaikkiaan tässä vaiheessa voisi todeta, että meillähän niin kuin viestinnän ja markkinoinnin tavoitteissa voi olla todella suuria tavoitteita, niin kuin koko organisaation, koko yrityksen niin kuin näkyvyyden kasvattamista, brändin tunnetuksi tekemistä, tai sitten meillä voi olla yksittäisiä kampanjoita, yksittäisiä tavoitteita osallistumisten saavuttamiseksi johonkin tapahtumiin vaikkapa, tai yksittäisten tuotteiden tai palveluiden myyntiin, että hyvin, hyvin laajalla kirjolla mennään, ja totta kai se tavoitekin siellä ihan hyvä on pitää kirkkaan aina mielessä, että mitä kohti ja mitä välineitä ja keinoja me sitten valitaan, kun kyseistäkin kulloistakin tavoitetta lähdetään kohti etenemään. Ja Jari tosiaan, niin huikkailet sieltä sitten vaan reippaasti väliin, jos tulee jotakin semmoista ihan päivän polttavaa kysyttävää tai kommenttia johonkin kohtaan. Ja sitten tosiaan lopuksi niin voidaan katsoa sitten vielä yhdessä keskustellen asioita läpi. Pidetään tosiaan sitten noin mikrofonit mykistettynä, mutta siellä kysymysosastolla niin sitten voi toki myöskin ääntänsä käyttää. No, tämän päivän viestintä ja markkinointihan on ihan selkeästi monikanavaista. Meillä ei todellakaan ole pulaa siitä, että missä kaikkialla me voimme sitä omaa viestiämme eteenpäin viedä, että on verkkosivuja, on sähköpostia, on uutiskirjettä, on sosiaalisen median kanavia, lukuisia, on erilaisia alustoja, että puutetta ei kyllä missään tapauksessa ole. Nyt taisin vahingossa huitasta tuosta samalla esitystä vahingossa taaksepäin, kun eteenpäin piti olla menossa. Mitä sitten kaiken kaikkiaan niin kuin tuolla verkossa, koska verkostahan me nyt tänään erityisesti puhutaan, niin mitä siellä tapahtuu? Ja tässä on nyt vaan ihan lyhykäisesti tämmöinen ajatuksen ruoka siitä, että mitä tapahtuu yhden internetminuutin aikana. Tietysti me puhutaan niin kuin välillä, meidän kohderyhmät voi olla kansallisia tai ne voi olla kansainvälisiä, mutta että noin niin kuin ylipäänsä niin internet-minuutti, joka toki on ihan yhtä pitkä minuutti kuin muukin minuutti, 60 sekuntia, niin siellä niin kuin liikennettä on aivan valtavat määrät. Ei käydä näitä yksityiskohtaisesti läpi, mutta jos ajatellaan, että tapahtuu minuutissa reilut 4 miljoonaa Google-hakua tai meillä on yli 190 000 ihmistä twiittaamassa, 190 miljoonaa sähköpostia lähtee liikenteeseen, niin kyllähän siellä niin kuin valtavasti niitä asioita
tapahtuu, ja tämä tarkoittaa tietysti toisesta suunnasta sitä, että siellä kilpailunäkyvyydestäkin on kovaa, mutta toisaalta sitten sitä, että kun me niitä erilaisia viestinnän ja markkinoinnin toimenpiteitä tehdään, niin kyllä meillä siellä sitten niitä yleisöjäkin riittää. Monikanavaisesti kyllä, ja monet kanavat tietysti kulkevat käsi kädessä rinnakkain, ja se on varmasti tämän päivän ihan selkeä suunta ja suuntaus ja järkeväkin toimintamalli, ja sitten meillä on kanavia, joita voidaan käyttää pelkästään sisäisesti tai ehkä pelkästään ulkoisesti, eli siis ulkoisesti tässä nyt tarkoittaa asiakkaille tai sidosryhmille, medialle viestimiseen, ja toki sitten on ihan lukuisa määrä kanavia, joita voidaan käyttää myöskin molempiin. Ja nyt kun puhutaan sitten tuosta verkosta, niin tietysti niin kuin tämän verkkoviestinnän roolihan on tässä sattuneesta syystä kuluneen vuoden aikana entisestään korostunut, valtavan suurihan se on ollut jo pitkän aikaa, mutta erityisesti niin tietysti nyt sitten joudutaan itse kukin pohtimaan, että missä kaikkialla ja mitä kanavia pitkin me sitten sitä näkyvyyttä haetaan. Jos nyt tuosta poimii muutamia, puhelin, joo, myöskin verkko, koska kohta kun kurkataan vähän, että miten me noita erilaisia vehkeitä ja värkkejä käytetään, niin puhelintahan vähenevässä määrin käytetään siihen varsinaiseen alkuperäiseen tarkoitukseen, eli puhumiseen, vaan päinvastoin sillä sitten kulutetaan ja tuotetaankin hyvin monenlaisia sisältöjä. Sähköposti, tottahan toki, erilaiset verkon keskusteluryhmät, webinaarit tänä päivänä, jonka äärellä me tässä tänäänkin ollaan, tapaamiset ja tilaisuudet verkossa, myöskin ne. Messuja nyt tänä päivänä tietysti vähän vähemmälti, mutta erilaisia tiedotteita, myöskin jos ajatellaan ihan mediatiedotteita, vaikka lähetetään edelleenkin. Pikaviestimet on kovassa huudossa tänä päivänä, sitä kautta tavoitetaan ihmisiä myöskin ihan asiakastyön näkökulmasta. Lehtiä ja esitteitä tehdään verkossa, uutiskirjeet tosiaan, verkkosivut, alustatalouden ratkaisut, eli alustataloudestahan nyt niin kovasti on viime aikoina puhuttu, ja siellä tietysti meillä on näitä lukuisia kaikkien, jos ei aivan kaikkien käyttämiä, niin varmasti kuitenkin tuntemia esimerkkejä Airbnbistä ja Trivagosta ja näistä lähtien. Verkkokauppa-alustat, niistä tullaan Digitähdenkin tiimoilta palaamaan asioihin varmaan, Jari, eikö vaan useampaankin kertaan. Ja julkaisuja tehdään toki sähköisesti, kyselyjä. Meillä on valtava määrä erilaisia työkaluja, joilla me voidaan tehdä asiakkaille kyselyjä ja palautteita kerätä. Meillä on blogeja ja blogithan on siis näitä videomuotoisia blogeja, ja blogeista varmaan kaikkein tunnetuin on toi YouTube-alusta tällä hetkellä, missä paljon sitten julkaistaan myöskin semmoista vähän niin kuin videomuotoista päiväkirjasisältöäkin, ja erityisesti nyt blogien ja blogien osalta varmaan kannattaa muistaa sitten se termi vaikuttaja viestintäkin ja vaikuttaja markkinointi siinä katsannossa, että käytetään myöskin sitten sellaisia kanavia, että ollaan yhteyksissä tuolla sosiaalisessa mediassa muun muassa jo paljon käyttäjäkuntaa keränneisiin vaikuttajiin, sosiaalisen median vaikuttajiin, ja heidän kanssa sitten yhteistyöllä tehdään niitä omiakin sisältöjä ja palveluita sitten tunnetuksi. Chatteja, chatit asiakaspalvelussa lisääntyy kovaa vauhtia, ja sitten on tietysti ei suinkaan vähimmäisenä ylipäänsä tuo sosiaalinen media. Nämähän ei tässä ole toisiaan poissulkevia, vaan monet liittyy sitten hyvinkin läheisesti toinen toisiinsa. Tieto ja viestit eivät kulje itsestään eikä yksi kerta yleensä riitä. Jos meillä on aivan hurja viesti, niin ehkä se yksi kerta voi ihmisillä painua mieliin, mutta harvemmin kai kuitenkaan näin on. Jotta me näitä asioita me saadaan eteenpäin, me tarvitaan tietysti työvälineitä, me tarvitaan esimerkiksi
kirjetyökalua, me tarvitaan kuvapankkia, me tarvitaan tietysti se verkkosivujen alustakin ihan yhtä lailla, me tarvitaan nämä vaikkapa nyt Zoomin kaltaiset verkkokokousvälineistöt, eikä työvälineiden ja kanavien jako tietenkään ole ihan mikään puhdas rajainen, mutta että sitten jos me ajatellaan noita kanavia, niin sähköposti, sähköpostin kuolemasta on puhuttu paljon, mutta sähköposti kyllä porskuttaa edelleenkin ihan hyvin. Ja kanavista tietysti sitten noin sosiaalisen median kanavat. Noiden kanavien osalta voisi ehkä todeta tässä kohtaa sellaisen ajatuksen, niin kuin tuossa sähköpostikontekstissa, että painettu lehti jossain vaiheessa sanottiin, että se kovasti katoaa. Nyt nykyisin ehkä paperi on saanut taas uutta arvostusta. Se, aina nämä asiat vähän liikkuu ajassa, että mistä tulee sitten ehkä jo uudelleenkin harvinaisempaa, saattaa herättää kiinnostusta ja arvostusta, ja sähköpostillakin saattaa olla ihan sama tilanne. Ainakin monissa työkonteksteissa on kuullut sellaistakin viestiä, että tavallaan kun on nämä verkkokokous- ja verkkotyöskentelyn alustat kovasti tässä nyt viime aikoina yleistynyt, niin sähköpostia tulee lähetettyä vähemmän, ja sähköpostia tulee siis toki silloin myöskin saatua vähemmän, ja silloin se voi hyvinkin tarkoittaa sitä, että sieltäkin sähköpostiviestien virrasta niin se erottuvuus onkin parempi. Me tarvitaan tietysti sitten ihmiset, me tarvitaan tietysti tekemään ja välittämään niitä viestejä, mutta me tarvitaan myöskin ihmisiä ja sitä resurssia tuottaa niitä sisältöjä. Me tarvitaan niitä ihmisiä totta kai lukemaan viestejä ja kuluttaa viestejä. Ja sitten myöskin erityisesti, kun tätä sosiaalista mediaa ajatellaan, niin on varsin ihanteellista silloin, kun me saadaan myöskin ihmiset toimii välittäjinä, eli myöskin sitten ikään kuin meidän puolestamme viemään sitä viestiä sitten eteenpäin ja välittää niitä meidän kiinnostavia sisältöjä. No sitten kun me mietitään, että mistä me tavoitetaan meidän kohderyhmät. Tässä on nyt aavistuksenomaisesti taustalla ajatus siitä, että meillä on käsitys siitä, että keitä me haluamme tavoittaa. Se on tietysti yksi sellainen erittäin tärkeä lähtökohta sille viestinnälle, jotta me voidaan pohtia, että missä me heitä tavoitetaan, mutta ylipäänsä on se meidän kohderyhmä mikä tahansa, niin löydettävyyteen kannattaa panostaa, ja tässä tuolta meidän Tilastokeskuksen tutkimuksesta ylipäänsä siitä, että 80% koko Suomen väestöstä käyttää verkkoa, kun he etsivät tietoa tavaroista tai palveluista. Ja kun me katsotaan vaikkapa tuota sitten työllisten ja nuorten ryhmää tässä kuviossa, niin ollaan tuolla 90% tuntumassa, että se, että meillä on verkossa sisältöjä löydettävänä, niin itsestäänselvyys kun se onkin, niin ei sitä kuitenkaan kannata unohtaa, eli asettaa meille haasteita siinä, että meidän sisällöt on löydettävissä, ja sitten asettaa tietysti myöskin haasteita ja niin kuin vaateita sille, että meidän sisällöt on ajan tasalla siellä verkossa. Sitten kun me mietitään näitä sosiaalisen median palveluita, nämä luvut ja näiden eri palveluiden järjestys aina pikkusen muuttuu, mutta kyllä se niin kuin tuo suurten kärki siellä on pysynyt jo pitkän aikaa hyvinkin vakaana. Paikat on voinut vähän vaihtua, mutta ylipäänsä niin kyllä alkaa olla semmoista tiettyä vakiintunutta niin kuin ilmiötä siellä selkeästi havaittavissa. Ja tästä nyt jos ihan lyhykäisesti katsotaan noita läpi, niin tuo WhatsApp, joka joidenkin mielestään sosiaalisen median palvelu, se voidaan myöskin lukea toki pikaviestimiin, niin meillä on kuitenkin yli 3 miljoonaa käyttäjää ollut tuossa kesällä julkaistussa tilastossa. Ja YouTubea käyttää myöskin valtava määrä ihmisiä. YouTuben osalta ehkä kannattaa muistaa tietysti semmoinen seikka, että suurin osahan meistä kuitenkin
ja toki muidenkin sosiaalisten median kanavien osalta, niin ehkä enemmänkin kuluttaa siellä ja käyttää niitä ja lukee niitä sisältöjä, kun sitten tuottaa sitä sisältöä itse, että se kun näitä lukuja katsoo, niin ei toina ehkä unohtaa sitä, että 3 miljoonaa ei suinkaan tuota sitä sisältöä YouTubeen, vaan sitten käyttää sitä enemmänkin siihen sisältöjen kuluttamiseen. Facebookista, siellä on edelleenkin erittäin paljon käyttäjiä. Instagram, eli tämä erityisesti niin kuin visuaalisen sisällön kuvien jakamiseen palvelu, sielläkin on kovin paljon käyttäjiä. Twitter on jossakin muualla maailmassa, vaikkapa nyt sitten tuolla Amerikan Yhdysvalloissa, niin ehkä enemmän käytetty keskimäärin palvelu kuin meillä, mutta kyllä meilläkin yli miljoona ihmistä siellä on mukana. Snapchatti erityisesti nuorten suosiossa, LinkedIn on ollut kovasti nousussa, Pinterest-kuvien jakamiseen, Joodelia ja Twitchiä sitten vähän vähemmän. Mutta kanavistakaan ei siis pulaa suinkaan millään muotoa ole. No, ketäs näissä kanavissa sitten liikkuu? Tämä on otettu DNA:n tutkimuksista digitaaliset elämäntavat, ja tästä nyt sitten voitaisiin, ei ehkä käydä ihan jokaista yksityiskohtaa läpi, mutta ylipäänsä niin kuin sellainen havainto siis siitä, että nuo eri väriset palkit kuvastaa sitä, että minkä ikäisiä käyttäjiä näissä kyseisissä palveluissa liikkuu. Ja tässä sitten tietysti mietitään sitä, että jos meillä on esimerkiksi kohderyhmien osalta tavoitteita tietyn ikäisen porukan tavoittamiseen, niin silloin tietysti kannattaa vähän pohdiskella tämänkin kuvion valossa sitä, että mitä ne meidän omat kanavavalinnat sitten on. Ja tästähän näkyy nyt esimerkiksi, jos katsotaan tuota vaaleansinistä palkkia 16-24-vuotiaita, niin siellä Snapchat on ja WhatsApp, tämmöiset pikaviestipalvelut on niin kuin hyvinkin käytettyjä. Ja sitten jos me ajatellaan sitä niin kuin sen oman vaikkapa yritysliiketoiminnan näkökulmasta, niin ei välttämättä aina ole ihan kuolleena syntynyt ajatus, että jos meillä paljon kohderyhmässä on nuorta väkeä, niin me myöskin saatettaisiin siellä WhatsAppin kautta sitten heitä asiakaspalvella. Puhutaan tänään toki verkkoviestinnästä ja verkossa tapahtuvasta markkinoinnista, mutta tämä on tässä nyt mukana sen vuoksi tämä kuva, että muistamme sen, että aikakauslehtiäkin luetaan myös verkon välityksellä, eli myöskin niin kuin lehtimaisemassa niin se monikanavaisuus on tullut selkeästi uskoisin kyllä, tai uskaltaisin sanoa, että jäädäkseen, että niitä samoja lehtien sisältöjä kulutetaan, paitsi sitten sen painetun formaatin lisäksi, niin niitä kulutetaan myöskin tietokoneella, matkapuhelimella ja tabletilla. Ja tässä niin kuin näkyy se, että matkapuhelimella kulutettujen sisältöjen niin kuin määrä on nousussa. Eli jos ajatellaan sitten vaikka sitä markkinointia tai mainontaa tuolla niin sanotusti perinteisemmässä printtimediassa, niin muistetaan se, että niitä sisältöjä myöskin sitten luetaan muita kanavia pitkin. Ja niin kuin tuossa alussa tuli todettua, niin puhelimella tehdään ihan lukuisasti paljon muitakin asioita, kun soitellaan. Ja niin kuin tässä todetaan, että suomalaisten internetin käyttö puhelimella on tasaisesti kasvussa. 74% vuonna 2018 käyttänyt verkkoa puhelimella. Ei mikään ihan pieni määrä sekään, kun ajatellaan, että kuitenkin puhutaan sitten koko meidän suuresta porukasta. No, sitten muutamia vinkkejä matkalla tavoitteeseen.
Tuossa on ihan huisi määrä näitä erilaisia tosiaankin kanavia, ja kaiken kaikkiaan, niin kun ollaan tehty näitä erilaisia seurantoja, niin se yleinen suunta tällä hetkellä on se, että jos yrityksessä, organisaatiossa on jo tehty jonkun aikaa sosiaalisen median kanssa töitä, niin se niin kun trendi on selkeästi se, että ei hyökätä päätä pahkaa enää niin kuin uuden käyttöön. Et meillä tuossa vielä muutama vuosi takaperin varmasti oli sellainen tilanne, että tuli uusia ja houkuttelevia palveluita ja haluttiin lähteä niin kuin ahkerasti kaikkea kokeilemaan, mikä on siis sinänsä totta kai hieno asia, mutta tänä päivänä niin kuin näyttää siltä, että ne alkaa pikkuhiljaa niin kuin löytää paikkansa ne hyväksi havaitut kanavat yritysten ja organisaatioiden viestinnässä ja markkinoinnissa, ja ehkä enemmänkin niin, että kyllähän se näinkin, tai sanotaan näin päin, että kuitenkin jokaiseen sosiaalisenkin median kanavaan tai mihin tahansa muuhun verkkiin ja välineeseen, niin siihenhän liittyy kyllä läheisesti aina myöskin se osaaminen, eli miten me osataan niitä käyttää, miten me osataan tuottaa sinne sellaista sisältöä, mikä siihen kanavaan on luontaista, ja minkälaisia vaikkapa ihan jo teknisiä vaatimuksia, valmiuksia sille asialle on, niin resurssitkin ovat kuitenkin lähestulkoon aina jollakin lailla rajallisia, niin onkin syytä niin kuin viisaasti pohtia ja valita sitä asiaa, että missä ne omat sotansa sitten haluaa käydä, missä kanavissa sitä näkyvyyttä haluaa sitten hakea ja tietysti oppia siinä matkan varrella sitten, että mikä meillä toimii. Mutta totta kai hereillä täytyy olla ja seurata kehitystä ja pohtia sitä, että missä niin kun sitä vaikuttavuutta sille omalle viestille sitten saa. Mutta kyllähän toi monikanavaisuus tietysti haastaa myöskin niin kun kaikkia meitä viestinnän tekijöitä ja markkinoijia, että siinä samalla, kun se on niin kuin hieno asia, että me voidaan niitä meidän sisältöjä saada jakeluun niin kuin hyvin montaa eri väylää pitkin, niin tietysti kyllähän se myöskin sitten työtä teettää siinä, että se aina taivutetaan sitten sen kyseisen kanavan formuun ja formaattiin ja tapaan, ja osataan myöskin sieltä poimia sitten ne hedelmät. Ja tuo imagokysymykset tuossa listalla on mukana siitä syystä, että tottahan toki myöskin se voi olla ihan imakollinenkin asia se, että kokeillaan uutta ja ollaan sitten mukana aina siellä, missä uutta tapahtuu. Olemassa olevat sisällöt ajantasalla on varmasti semmoinen asia, mitä jokaisen on aina itse kunkin hyvä muistaa ja käydä vaikkapa niitä omia verkkosivujansa aina silloin tällöin niin kuin siltä katsannolta läpi. Itsestäänselvyys kyllä, mutta se siinä arjen tuoksinassa kyllä saattaa aina joskus aavistuksen unohtuakin. Eli pitää huolta siitä, että sitten kun me 80-90% meidän tiedonhakijoista niin sitä tietoa sieltä verkosta hakee, niin myöskin löytävät sitten sen ajantasaisen tiedon ja palvelut. Ja tähän löydettävyyteen liittyy tietysti läheisesti myöskin sitten toi hakukoneoptimointi. Eli se, että meillä sitten verkkosivustolla muun muassa niin on ne sisällöt siinä mallissa sinne laitettuna, että myöskin sitten nämä hakukoneet, että jos ajatellaan, että kuinka paljon ihmiset kuitenkin niin kuin löytää ja hakee sitä tietoa ja myöskin sitten päätyy sinne sivustolle, on se sitten Google tai joku muu hakukone, niin tietysti siinä sitten, vaikka ei puhuttaisi ja tässä yhteydessä ei erityisesti puhuta maksullisesta mainonnasta ja maksullisesta näkyvyydestä, niin on ne sisällöt sitten siinä mallissa, että myöskin sitten ne hakukoneet ja ne robotit ja se tekoäly sieltä ne löytää, eli muun muassa sitten muistetaan käyttää siellä fiksusti ja filmaattisesti erilaisia otsikoita ja kuvaavia otsikkotasoja. Pidetään huoli siitä, että meidän sisällöissä toistuu ne meidän halutut sanat riittävästi. Asia sanotetaan silloin aina, kun meillä vaan suinkin se alusta sen mahdollistaa, niin muistetaan lisätä niitä
asiasanoja sinne ja johdonmukaisesti sitten tietysti mielellään käytetään niitä samoja myöskin soveltuvin osin tuolla sosiaalisen median kanavissa. Sitten on aina tämä tuhannen taalan kysymys, että tehdäänkö itse vai ostetaan. Tässä on tietysti varmasti niin kuin kombinaatioita erilaisia niin paljon kuin on meitä toimijoitakin. Eli se, että onko meillä mahdollisuus sitten käyttää siihen aikaa, energiaa ja onko meillä sitä osaamista tehdä näitä asioita kaikkia itse. Vai onko sitten jossakin kohtaa hyvä kääntyä, kun tämä maailma on kuitenkin kovin moninainen, niin onko meillä hyvä sitten kääntyä myöskin välillä ostopalveluiden puoleen. Ja totta kai täytyy siinä kohtaa aina jokaisen varmasti miettiä, että onko meillä mahdollisuuksia kääntyä sitten ostopalveluiden puoleen. Mutta yksi tapa lähestyä tätä asiaa on vaikkapa se, että ajattelee sitä myöskin sitten sellaisena investointina sitä ostoa, että siinä samalla on mahdollisuus myöskin, jos ei asiaa niin kuin ihan kokonaan ulkoista, vaan tekee vaikkapa sen jonkun palveluntarjoajan kanssa asioita yhdessä, niin siinähän myöskin sitten matkan varrella aika runsaasti saa itsekin sitten itsellensä sitä oppia, että miten niitä asioita tehdään ja mitä sitten kannattaa tehdä ja mahdollisesti sitten seuraavalla kerralla, jos sellainen tilanne on, että sen haluaa ja se on mahdollista, niin toteuttaakin sen sitten itse. Jos nyt ajatellaan vaikkapa sosiaalisen median kanavien markkinointia tai ihan yhtä lailla, että haluaa sitten lähteä siihen, että varmistaa, että ne omat verkkosivut on hakukoneiden hyvin löydettävissä, niin käy vähän sitä sivustoa yhdessä läpi jonkun sellaisen henkilön tai tahon kanssa, joka ymmärtää ja tietää hakukoneoptimoinnista ja jatkossa sitten huolehtii siitä, että itsekin osaa niitä sisältöjä sinne sillä sortilla sitten tuottaa. Ja tietysti yleiskuva hyvä olla olemassa myöskin siinä, että vaikka sitten voittopuolisesti niitä asioita muilta ostaisikin, niin toki se ostamisosaaminenhan on kanssa ihan oma taiteenlajinsa siinä, että tietää mitä haluaa ja osaa sitten myöskin palveluntarjoajalta kysyä ja vaatiakin niitä oikeita asioita. Näkyvyyden suhteen tänä päivänä puhutaan paljon siitä, että onko meillä omaa näkyvyyttä ja onko meillä ansaittua näkyvyyttä ja onko meillä ostettua näkyvyyttä. Näitä voi olla ihan mainiosti kaikkia rinta rinnan. Eli oma näkyvyys tarkoittaa tässä nyt sitä, että se mitä me verkossa saadaan sillä omalla toiminnalla aikaiseksi verkkosivuilla, sosiaalisen median kanavilla. Ansaitulla näkyvyydellä sitä, että me saadaan myöskin sitten tuotettua sinne niin hienoa ja kiinnostavaa sisältöä, että myöskin muut sen hoksaavat ja huomaavat ja myöskin sitten mielellään sitä sisältöä eteenpäin jakavat ja meidän toimintaa muille suosittelee. Ja ostetulla näkyvyydellä nyt sitten erityisesti tarkoitetaan sitä maksettua mainontaa esimerkiksi nyt sosiaalisen median kanavissa. Eli siellähän on sitten mahdollisuuksia myöskin panostaa lähestulkoon rajattomastikin siihen, että pikkusen sitä euroa laittaa sinne mainosbudjettiin ja sitä kautta sitten vie niitä omia sisältöjä ja päivityksiä eteenpäin. Ja tässä ehkä kannattaa pohtia sitäkin asiaa, että se välttämättä se ostettu näkyvyys siellä sosiaalisessa mediassa ei ole niin kauhean kallista. Se riippuu tietysti sisällöistä ja sitten siitä, että minkälaisella niin kuin laajuudella ja minkälaisella täsmällisyydellä niitä erilaisia kohderyhmiä lähdetään hakemaan, mutta että hyvinkin pienillä panostuksilla niin pääsee siinä kyllä alkuun ja saa sitten itsellekin sitä oppia siinä matkan varrella hyvin kerrytettyä. Vähän kuokkaan kelloa tuossa välillä. Sitten jos me ajatellaan näitä
vähän käytännönläheisempiä vinkkejä niin kuin matkalla sinne meidän tavoitteeseen. Eli palataan siinä mielessä sinne, mistä aluksi vähän puhuttiin, että olisi hyvä, että se tavoite olisi meillä kirkkaana, että haetaanko me sitä yleistä näkyvyyttä, tiettyjen palveluiden myyntiä, tapahtumaosallistumisten keräämisiä tai muita. Mutta on se sitten kyse uutiskirjeistä tai sähköpostista tai sitten siitä sosiaalisen median kanavista, niin tässä on monta sellaista asiaa, jotka pätee kyllä ihan yhtä lailla niihin kaikkiin. Puhutaan kauhean paljon klikkiotsikoista. Kiinnostava otsikointi on ihan varmasti hyväksi, että me saadaan ihmiset lukemaan niitä meidän toivomia ja jakamia sisältöjä, oli se kanava sitten mikä tahansa, mutta ei johdeta lukijaa kuitenkaan harhaan, vaan otsikoidaan kiinnostavasti, mutta kuitenkin niin, että se otsikko on jollakin lailla reilassa sitten se meidän sisällön kanssa. Meillä varmaan kaikilla on kokemuksia siitä, että on kiinnostavia otsikoita, mutta että sitten se on se sitten artikkeli, uutinen tai mikä tahansa, niin ei kyllä sitten oikeastaan vastaakaan siihen huutoon, mitä siinä otsikossa luvataan. Ja se voi toimia kerran, mutta se ei välttämättä toimi sitten kauhean montaa kertaa tai ainakaan välttämättä kasvata sitten sitä asiakasuskollisuutta mitenkään kovinkaan reippaasti. Kohderyhmän huomioon ottaminen, eli näistähän löytyy tietysti jatkuvasti tuolta mediaympäristöstäkin isompia ja pienempiä niin kuin uutisointeja siitä, että miten joku kampanja on onnistunut, mainoskampanja esimerkiksi hyvin, tai sitten miten se ei ole ehkä niin kauhean hyvin onnistunut, eli se, että me osataan puhutella sitä meidän kohderyhmää sitten sen kohderyhmän kielellä ja sen mukaisesti, keitä me sitten tavoitellaan. Ja kyllähän tämä ulkoasuun panostaminen tänä päivänä on kauhean tärkeä asia, että kuvallisen ilmaisun määrähän on niin kuin kasvanut aivan räjähdysmäisesti, ja jos katsoo vaikka sitten sosiaalisenkin median viestivirtaa, niin kyllähän se aika vahvasti visuaalista on, eli siihen kuvamaailmaan ja ylipäänsä huoliteltuun ulkoasuun, niin panostaminen kyllä ihan varmasti maksaa itsensä takaisin. Ei välttämättä ole aina ihan pöllömpi ajatus sekään, että jos ei sitä vielä ole tehnyt, niin lähtee sitten kerryttämään myöskin semmoista omatoimista kuvapankkia, jota voi sitten hyödyntää jatkossa useampaankin kertaan, ettei sitä kuvituskuvaa ja markkinointimateriaalia tarvitse joka kerta tehdä uudestaan. Ja tässäkin tietysti ammattilaisten käyttäminen apuna voi joskus olla ihan hyvinkin paikallaan. Meistä on monista tullut aavistuksen verran laiskoja lukijoita, eli tekstiä ylipäänsä, niin kuin pitkiä tekstimassoja, ei välttämättä, jos ei se nyt aivan just siihen omalle tontille se sisältö osu, niin ei välttämättä jakseta lähteä kahlaamaan, eli sieltä pitäisi aika nopeasti kuitenkin sitten löytyä se villakoiran ydin, mitä me halutaan asiassa toimittaa, ja tämähän koskee toki ihan yhtä lailla otsikointia kuin sitten sosiaalisen median päivityksiä, kun sitten uutiskirjeitä tai mitä tahansa muuta. Ja uutiskirjeiden osalta nyt eritoten, niin sitten se ajatus siitä, että sitä kaikkea sisältöä, ja ihan yhtä lailla sähköpostissakin, niin sitä kaikkea sisältöä ei toinna siihen uutiskirjeeseen välttämättä sitten laittaa itse kirjeeseen mukaan, vaan muistaa sitten tuon seuraavan kohdan, eli tuon toimintakehotteen call to actionin, mikä voi olla sitten, se voi olla toki se, että luet tästä asiasta lisää, mutta se voi olla ihan yhtä lailla myöskin toki se, että ilmoittaudu tai jopa osta tilaa hanki. Mutta tämä on varmaan semmoinen, mä veikkaan, että tässä niin kun monilla toimijoilla niin kun tämä saattaa olla vähän semmoinen ujouskysymyskin, että reippaasti vaan niin kun kirjataan auki se, että minkälaiseen toimenpiteeseen me halutaan, että lukija sitten sen meidän viestin perusteella lähtee. Ja
tässä kohtaa nyt huomaan sen, että ei tullut tuossa aikaisempaan puhuttua siitä, että mikä sitten se uutiskirjeen tai sähköpostin ero on, että jos ei se ole ihan tuttu, niin tokihan siis uutiskirjeethän meillä toki tulee ihan yhtä lailla sinne sähköpostiin kuin sähköpostiviestitkin, mutta uutiskirjeiden osalta niin siellä on yleensä taustalla sitten jonkinlainen työkalu, jolla niitä uutiskirjeitä tehdään, ja tuossa vielä hetken päästä niin muutamia ajatuksia siitä, että mitä se uutiskirjeiden lähettäminen meille mahdollistaa, mutta että se mahdollistaa, niin kun jos ajatellaan näitä edellä olevia asioita, niin se mahdollistaa sen ulkoasuun panostamisen ja näiden toimintakehotteiden niin kun mukaan saamisen ihan kuitenkin eri tavalla kuin sitten sähköpostit ja uutiskirjeitäkin voi olla sitten joko niin, että mennään yhdellä sisällöllä tai sitten voi olla niin kuin vaikkapa tapahtumamarkkinoinnissa, että meillä on uutiskirje, joka keskittyy siihen kyseiseen tapahtumaan, tai meillä voi olla yleisempi uutiskirje, jossa kerrotaan kuulumisia, mitä meidän yrityksessä tällä hetkellä tapahtuu ja mitä ajankohtaista on nyt just tulossa ja minkälaisiin tapahtumiin sitten halutaan vaikkapa, että meidän asiakkaat osallistuu. Kontaktirekisterin jatkuva kerryttäminen on arvokas asia ja siihen kyllä kannattaa varmasti kiinnittää sillä tavalla huomioon ja pitää se tuolla mielen päällä, että on joku paikka. Ei ehkä nyt välttämättä tänä päivänä enää siellä ruutupaperilla, mutta on se sitten taulukossa tai uutiskirjatyökalussa tai missä tahansa tai CRM-järjestelmässä, missä sitten sitä omaa asiakasrekisteriä ylläpitää, niin muistaa sen, että kaikenlaiset toimenpiteet, kyselyt, tapahtumailmoittautumiset, vaikka ei vielä olisi asiakassuhteisiinkaan asti edetty, niin kerryttää mukavasti sitä meidän osoitteisto- ja kontaktipankkia. Ja kunhan vaan sitten muistetaan tietysti tämä hashtag GDPR, eli tämä tietosuoja-asia, eli huolehditaan myöskin sit siitä, että kun me kerätään vaikkapa ilmoittautumisia tai vastauksia joihinkin kyselyihin tai muihin, niin kysytään vastaajilta sitten lupa siihen, että saadaanhan me liittää heidät osaksi meidän markkinointi- tai tiedotusrekisteriä, ja muistetaan sitten tietysti myöskin verkkosivuilla kertoa niistä periaatteista, millä meidän yrityksessä ja organisaatiossa sitten niitä tietoja käsitellään, kuka niitä käsittelee ja missä niitä säilytetään ja niin päin pois. Jos sosiaalinen media on vielä itselle kovinkin uusi, niin ihan varmasti yksi tapa, jolla ainakin tai omakohtaisestikin on ollut niin kuin hyvä lähteä liikkeelle, niin on se, että lähtee sitä kautta liikenteeseen, että etsii ja seuraa kiinnostavia teemoja ja kiinnostavia tekijöitä, jotka sitten oman mielenkiinnon kohteista siellä asioista kertoo, niin katsoo, tunnustelee sitä tekemistä ja sitten pienin askelin lähtee sitten eteenpäin. Ja tämä on vähän sellainen lumipalloefekti, että kun löytää joitakin vaikkapa kiinnostavia henkilöitä, jotka siihen oman tontin asiaan niin kuin erityisesti on vihkiytynyt, niin se johdattaa meitä aina helposti sitten seuraavien tekijöiden ja teemojen jäljille. Toki riippuu siitä, että minkälaisella alueella toimitaan, mutta meillä on ihan hurja paljon erilaisia todella kiinnostavia ryhmiä tuolla sosiaalisen median puolella, ja ne on myöskin sen oman oppimisen kannalta usein ihan niin kuin kullanarvoisiakin paikkoja, ja tarjoaa myöskin sitten sen mahdollisuuden siihen, että siellä voidaan osallistua niihin keskusteluihin ja tuoda niitä omia aiheita esille muistaen sitten niitä hyviä
pelisääntöjenkin tietysti aina pikkusen vaihtelee siitä, että minkälaisessa ympäristössä pyöritään, mutta useimmiten kuitenkin lienee niin, että näillä erilaisilla ryhmillä niin on, ja mikä on erittäin hyväkin tapa, on se, että ryhmällä on jonkinlaiset pelisäännöt, ne yleensä vaikkapa Facebookissa löytyy sieltä sen ryhmän tiedoista, eli mihin tarkoitukseen ryhmä on perustettu ja miten siellä ja mistä asioista siellä on tarkoitus käydä keskustelua ja viestiä, ja semmoinen kovin aggressiivinen markkinointiviestintä ei yleensä siellä herätä kauhean semmoisia niin kuin positiivisia tunteita ja näkemyksiä, vaan ehkä enemmänkin niiden sisältöjen kautta, eli rakennetaan siinä myöskin sitten sitä omaa asiantuntemusta, ja totta kai siinä sitten tulee sopivasti sivujuonteissa myöskin esille se, että minkälaista tahoa sitä edustaa ja minkälaisia palveluita sitten pystyy muille tuottamaan avuksi ja iloksi. Seurataan ja opitaan. Sen lisäksi, että opitaan ja seurataan muiden tekemistä, niin opitaan siitä omasta tekemisestä. Eli ei tehdä ja pahdeta ja paukuteta välttämättä sitten ihan koko aika vaan suoraa soittoa eteenpäin, vaan pysähdytään aina hetkeksi ja katsotaan, että minkälaisia toimenpiteitä sitten nämä, tai minkälaisia tuloksia nämä meidän tehdyt toimenpiteet on saanut aikaiseksi. Ja uutiskirjeissä tämä on sellainen asia, mä veikkaan, että se ei ole kuitenkaan ihan kauhean yleisesti välttämättä tiedossa. Voisin kuvitella, että muillakin on sellaisia kokemuksia siitä, että kun me ollaan vaikkapa luettu jotakin tiettyä sisältöä tai avattu vaikka joku uutiskirje, joka ei ole suoraan ehkä ollut kuitenkaan niin kuin tämmöinen myynti- tai markkinointikirje, vaan siinä on ehkä kerrottu jostakin asiasta, vaikkapa ympäristönäkökulmasta tai mistä hyvänsä, joka liippaa jollakin lailla sitä meidän omaa toimintaa, niin ollaan siitä vaikkapa sitten kirjoitettu uutisia tai artikkeleita verkkosivuille tai linkitetty sitä muulla tavoin siihen omaan toimintaan. Sitten me lähetetään tai saadaan siitä uutiskirja ja napsautetaan se uutinen sitten auki ja katsellaan ja luetaan, että jaa, tämä olikin hirveän hyvä juttu, niin annas olla, niin seuraavana päivänä puhelin soi ja joku sattumoisin sieltä juurikin soittaa ja arvelee, että olet saattanut olla kiinnostunut tämmöisestä asiasta, että mitäs me tämän asian kanssa nyt sitten voitaisiin yhdessä tehdä eteenpäin, että kiinnostaisiko sinua tutustua vähän lähemmin näihin meidän palveluihin, mikä on siis varmasti hyvä ja ihan sovelias tapa edetä, mutta että pointti tässä nyt se, että uutiskirjat, työkalut niin kuin sinänsä on aika niin kuin vahvoja ja voimakkaitakin markkinoinnin ja myynnin ja viestinnän niin kuin työkaluja siinä kohtaa, että toisin kuin sähköposti, ihan pelkkä niin kuin sähköpostiviesti, niin uutiskirjeissä ne työkalut mahdollistaa sen, että sä näet, että ihan siis vastaaja osoitetasolla, että kuka niitä sun viestejä on avannut, kuka on klikannut mitäkin linkkejä tai sen, että minkälaista vastakaikua se viesti on saanut esimerkiksi peruutusten muodossa. Eli uutiskirjeissähän täytyy ja kuuluu olla myöskin sitten aina se peruutusmahdollisuus mukana, niin sitä kautta niin kun niitä sitten tutkailee, että minkälaista vastakaikua se meidän viesti on saanut, niin tämän nämä työkalut sitten kyllä aika mukavasti mahdollistaa. Ja niitä kannattaa toki sitten seurata. Ja tämä mahdollistaa myöskin sitten sen, että tekee sellaista eri sorttista kokeilua, että sitä samaa viestiä hän voi sitten lähettää vaikka osalle porukasta tietyn tyyppisesti muotoiltuna tietyillä otsikoinnilla vaikka tai tietyllä lailla tehdyillä sisällöillä, tietyllä lailla tehdyillä kuvilla ja muilla, ja sitten ottaa selkoa siitä sitten, että minkälaisia reaktioita nämä meidän viestit on, erilaiset viestit samasta teemasta on saanut aikaiseksi, ja ottaa oppia ja tietysti tehdä sitten seuraavalla kerralla niin kuin edellisellä kerralla parempi vaikutus aikaiseksi saatiin.
Sosiaalisessa mediassa on saatavilla siis kaikista kanavista lähestulkoon niin ihan valtava määrä erilaista informaatiota ja tietoa siis siitä, että mitä siellä on sitten tapahtunut, että onko niitä omia julkaisuja, että kuinka paljon niitä on näytetty ja kuinka paljon niitä on klikattu ja kuinka paljon, minkälaisia tykkäys tai muita reaktioita ne jaot on saanut ja kuinka paljon niitä on jaettu edelleen. Ja sitten kun tehdään sitä maksullista markkinointia, niin silloin se on tietysti entistä tärkeämpää katsoa, että mikä on sitten ollut tehokasta ja vaikuttavaa matkalla niihin omiin tavoitteisiin. Verkkosivujen analytiikka on myöskin tämän oppimisen näkökulmasta niin kuin todella silmiä avaavaa monessa kohtaa. Eli kun puhutaan siitä, että niin kuin ylipäänsä niin kuin tätä data-analytiikkaa niin kuin enenevässä määrin käytetään ja sitä on saatavilla, niin ihan sellainen niin kuin perusasia, että me tiedetään, että mitä sisältöjä meidän verkkosivuilla käydään kurkkimassa, minkälaisilla vehkeillä laitteilla esimerkiksi sinne meidän sivustolle tullaan, että käytetäänkö pöytätietokoneita, käytetäänkö mobiililaitteita ja mitä kautta tullaan, että tullaanko suorilla linkeillä esimerkiksi niin kuin yrityksen verkkosivujen osoitteella vai onko se sitten kenties kuitenkin se hakutoiminto, jota kautta sitten sinne sivustolle päädytään ja sieltä nähdään, että kuinka pitkiä aikoja sivustolla ja yksittäisillä sivuilla vietetään ja muuta. Ja tässä niin kuin se hauskuus on kuitenkin se, että tämä Analytics on sillä lailla niin kuin maksutonta puuhaa, että se ei ole mitenkään niin kuin pienenkään organisaation tavoitteena. Että kaikki tämä vaan tietysti edellyttää sitä, että me sitten muistetaan ja otetaan se aika ja käydään vähän kurkkimassa, että miltä ne lukemat sitten missäkin kohtaa sitten näyttää, että analytiikan osalta niin se siinä voi tietysti sitten vähän kaverille kilauttaa ja kysästä, että miten se tehdään, jos ei se omaan työkalupakkiin se osaaminen vielä sisälly, tai jos on sitten isomman organisaation edustaja, niin siellä ihan varmasti on sitten tekijöitä, joilla joko se on jo tehtynä tai sitten ainakin osaavat sen varmasti tehdä, eli sen seurantakoodin asentavat sitten sinne verkkosivustolle ja sitä kautta sitten päästään seuraan sitä liikennettä. Ja se on siinäkin mielessä tietysti yksi vahvuus, että on mahdollista myöskin sitten sitä niin sanottua uudelleenmarkkinointia tehdä vaikkapa sitten siellä sosiaalisen median kanavissa. Eli jos me tehdään vaikkapa sitten maksullista mainontaa, otetaan nyt vaikka esimerkiksi Facebook, niin siellä on sitten mahdollista kohdentaa niitä mainoksia esimerkiksi meidän verkkosivuilla käyneille ja jopa myöskin niin kuin tietyillä sivustoilla tai tietyillä sivuilla käyneille, eli sitten kohdentaa sitä panostusta siltäkin osin niin kuin täsmällisemmin.